Tiedättekö minkälaista touhua toi rokkiralli oikein on? Sillä mäkään en tiennyt, mutta lähdin silti kilpailemaan. Vähän pelon sekaisin tunteen kattelin tuota junnujen touhua, koska sielläkin oli tilanteita. Mut siis toi autojen myyntitapahtuma oli kaikista oudointa. En ymmärtänyt. Mä en tajua, miten toi Sierra lähtee noin hyvin laatasta, mutta silti joku sai sieltä taitettua eteen. Enää en halunnut päästä ketään muuta edelleen, niin tein tämmösen tosi hallitun peliliikkeen. Tokasta lähes aivan timanttinen lähtö ja suoraan kärkeen. Tätä paikkaa pidin ihan sinne ruutulipulle asti. Stoppimerkillä pysäytettiin. Mistä hyvästä toi nyt tuli? Mut Sierra ei näköjään tykkää siitä, että kierrokset nostaa 6 tonniin. Kytkin voi rupea luistaa ja vähän tolleen nykähti eteenpäin. Mut otetaan tää L. Kolmanten erään sain sitten tän kunniakkaan keskimmäisen lähtöpaikan. Sieltä kyllä monotettiin joka suunnasta. Enkä edes huomannut, että eturengas puhkesi tuossa rytäkäs, paitsi nyt. Se ei oikein jarruttanutkaan. Siihen mä jäin sitten suolasena katsomaan, kun muut jatkoivat vielä kilvan ajoa. Vilppulassahan olisi muuten viikonloppuna taas kisat. Mä kyllä jään nuolle haavoinen, mutta käy sä kattoo.